Digitaalinen autourheilu on yksi autourheilun lajeista nykyään. Ihan sama siinä, missä kun ralli tai karting tai formulat vaikka. Ja autourheilun liitto on ottanut sen nyt entistä vahvemmin mukaan. Digitaalinen autourheilu on tosi kovassa kasvussa tällä hetkellä, että se kerää entistä enemmän oikein perinteisen elämän autourheilijoita ajamaan meidän kilpasarjoja ja kuin myös sitten näitä virtuaalipuolen kuljettajia mukaan. Että meidän kilpailumäärät on tosi kovassa nousussa ja ties vaikka muutaman vuoden päästä, niin meillä on isommat kilpasarjat virtuaalisesti kuin sitten perinteisellä moottoriurheilun parissa. Yksi tämän lajin suosio on varmasti se, että aloituskustannukset on tosi pienet.